No niin, morjesta vaan täältä Videospacesta. Ja nyt ollaan Helsingissä ja todellakin tässä on Aatto eli Richard Paaperi. Yhdessä me kävimme katsomaan elokuvaa Kankaalta, mutta ei mikä tahansa elokuva eikä mikä tahansa projektio, vaan Cliffhanger 70 mm erikoisversiona Kino Reginassa. 70 millinen ja se tarkoittaa sitä, että se filmin, tiedätkö, se leveys on puolet isompi kuin tavallisen filmin. Ja nyt siis vähän keskustellaan siitä, minkälainen elokuva tää on kyseessä ja myöskin se, että miltä tää näytti. Joo. Mutta tää nyt ei varmaan kellekään ole mitenkään niin kuin tuntematon elokuva kyllä. Stallonen, voisi sanoa, että siellä kärki Stallonen elokuvissa kyllä. Kyllä. Ja Rennyn. Ja Renny Harlinin tietysti Suomi-ohjaaja Renny Harlinin kärkikastissa kyllä varmasti. Kukaan ei varmaan ole eri mieltä siitä kyllä. Onko sä eri mieltä? En oo, joo. Siis mä mietin tossa, kun mä katoin, että mahdoton enää sillain niin kuin mitenkään objektiivisesti puhua tästä elokuvasta. Mä oon nähnyt tämän niin vitu monta kertaa, tähän on niin vahva tunneside, että niin kuin itse ollaan oltu aika niin kuin prime-iässä. Kyllä. 13V, kun toi on tullut. Hirveä Renny-mania oli niin kuin kuumimmillaan Suomessa. Ja toi oli mun semmonen go-to-leffa aina kun oli kipeä ja oli niinku huono mieli ja kaipasi jotain mikä piristää, niin mä laitoin aina Cliffhangerin pyöriin ja aina se toimi. Siihen ei ikinä kyllästynyt. Toi on niin suuri elokuva, kaikki on niin suurta, se skouppinen, upeat maisemat ja mahtavat sinfoniset musiikit, niin kun siitä tuli aina paremmalle mielelle, kun oli kipeä. Siis jos siellä nyt joku ei ole todellakaan nähnyt tätä elokuvaa, niin sen verran, että 93 vuoden elokuva, ohjannut Renny Harlin, niin Suomen oma poika, pääasiassa Sylvester Stallone, Michael Rooker ja sitten Janine Turner ja sitten tietysti pahiksena nähdään toi John Lithgow, aivan mahtava. Sitten pienemmissä rooleissa nähdään se Greg Fairbass, se jalkapalloäijä ja sitten se Viiksivallu, sä katsoit sen nimen. Bruce McGill, mikä oli MacGyverin kaveri tuossa. Ja siellä on paljon tunnettuja kasvoja kyllä, mutta vittu kun mä en muista sen äijän nimeä, joka on se, niinku se FBI:n flipannut agentti, mikä on niitten mukana. Paul Winfield oli se musta äijä. Joo, musta äijä on siellä helikopterissa siellä, mutta se äijä, millä on se trackeri ja se se kaljupää. Se oli aika iso rooli. Se on aika iso rooli ja hän on monessa leffassa aika kuinka paljon, mutta tosi hyvin veti. Joo, mutta siis pointti on siinä hyvin yksinkertaisesti, että Gabe on tää vuorikiipeilijä-äijä ja se on traumaattinen kokemus tapahtuu siinä heti alussa ja sitten hän käy niin, että 8 kuukautta myöhemmin niin se palaa sinne vuoristoon sitten hengaamaan, yrittää saada Janine Turnerin takaisin kainaloitella, mutta pahasti käy. Nimittäin Eric Whalen niminen pahisäijä, saatana sentään. Niin, se on varastanut toi Federal Reservein näitä $1,000 seteleitä. Ja 100 miljoonaa dollaria. 100 miljoonaa dollaria tonnin seteleinä ja siinähän käy sitten siinä kaappauksen aikana, lentokonekaappauksen aikana niin ikävästi ne paketit, ne laukut tipahtaa sinne alas helvetti sinne kalliovuorten sinne tuntureille ja sittenhän tämä porukka myös itse crashaa sinne ja ne tarvitsee sinne oppaan sitten, joka sitten opastaa ja kuvaan astuu Michael Rooker ja Sylvester Stallone vuorioppaina, jotka sitten vastahakoisesti joutuu auttamaan tätä porukkaa. Kyllä, ja leffa siis tapahtuu Kalliovuorilla, mutta kuuluisasti kuvattu suurimmaksi osaksi siellä Italian alpeilla. Joo, ja Roomassa oli jotain siinä lopputekstissä, ehkä Cinecittalla, mutta studiossa jotain Roomassa ja sitten Coloradossa myös jotain. Joo. Ja siis mistähän tässä nyt lähti siis? Sanotaan näin, että tää on vähän niin kuin Die Hard vuoristossa. Vähän sort of, vaikka tää on avara-alue, mutta silti se on kuitenkin tapahtumien pakosta suljettu tila näille hahmoille periaatteessa. Ne on kaikki naitettu siihen sen trackeriin ja sitten sen, että nyt on panttivankeja ja tällainen. Näin. Niin, toi on mielenkiintoinen toi tila. Ekana tulee mieleen, kun sanot, että suljettu tila, että no hell no, että päinvastoin valtava avoin tila, mutta kyllähän se on suljettu tila sillain, että siellä ei ole tietä, niin kuin siinä alussa sanoo, kun ne on siellä Denverissä ja ne on, että Christ, mitä on tapahtunut, niin että siellä on kauhean huono sää, niin sekin on yksi iso juttu tässä leffassa, että siellä on tosi huono sää ja on vaikea tehdä mitä tahansa, edes vuorikiipeillä on vaikea lähes mahdoton lentää näillä helikoptereilla ja sitten
Sitten se kysyy just sen Paul Winfield, what about roads? Hell, there are no roads. There are no roads. Joten sillain se on niinku suljettu tila, että joo. Ja myöskin se... Pahikset ei pääse itse niin. pois sieltä pakoon, vaikka ne saisikin ne rahat ainakaan niinku kovin helposti. Kun suunnitelma muuttuu, heidän piti nätisti saada ne siihen lentokoneeseen ja sitten niin se olisi ollut... Ja myöskään pahikset ei voi poistua ennen kuin ne saa rahat, koska ilman sitä rahaa ne ei pääse vittuun USAsta. Ja myöskään niinku Gabe ja sitten, mikä tämän hahmon nimi oli, tämä Michael Rookerin hahmo? Cal. Ne ei pysty poistumaan vuoristosta, koska niillä on panttivangit. Tai siis toinen jää panttivangiksi sitten. Että niinku, kyllä, tavallaan nämä osapuolet vetävät toisiaan yhteen, joten ne ei voi poistua. Niin. Mutta kuitenkin, eli siis 90-luvulta tuli paljon tämmöisiä Die Hard-tyylisiä, tai siis tämän tyylisiä toimintaelokuvia tuli tosi paljon. Voisi varmaan sanoa, niin kuin monestihan sanotaan, että 80-luvulla oli toimintaelokuvien kulta-aikaa, mutta kyllä vielä 90-luvullakin oli, niin kuin, siis nämä oli isoja tapahtumia, kun nämä tuli. Joo, ja niin kuin eka puolisko Point Breakista ja T2 lähtien. Ne. Joo, kyllä. Ja siis mä muistan, kun tää leffa tuli, niin tää oli semmonen, siis tää oli tapaus. Että Renny Harlin uusi elokuva, ja sitä on jumalauta kuvattu oikeilla vuorilla, Stallone on siellä, jumalauta, mitä tässä edes tapahtuu, niin kun sä näit niitä making of pätkiä. Niin joo, making of pätkiä näkyy niin Suomenkin telkkarissa, mitä niin harvemmin näkyy. Joo, ja sitten muistaakseni me mentiin porukalla tonne Kinolaan varmaan kattoon tää silloin, 90-luvun, 93 varmaan sitten, ja kyllä se oli semmoinen kokemus, että Vellit lensi perseestä pihalle, saatana. Vellit lensi indeed perseestä kyllä, ja siis kyllä mä sanoisin, että siis mulle tuli semmonen asia mieleen nyt kun mä kattelin tätä 70 millisellä filmiprintillä, niin tuli semmonen asia mieleen, että siis god damn, niin siis kyllä se 90-luvun siis 90-luku vielä, siis voi sanoa, että tämmönen niin studioelokuvan niin semmoista niin peak point. Silloin tehtiin näitä isoja filmejä, ne tehtiin niin pietillä kuin vaan voi tehdä. Siis tää on niin upeasti tehty, siis production design on aivan top notch tässä, siis ihan aikaista kuvasta lähtien. Mut silti kuitenkin, niin kun, että tää oli Carolco Pictures ja just siinä hienossa uudessa kirjassa, mikä on Rennystä, mistä mä puhuin, mitä suosittelin sulle, niin puhuttiin, niin se Mario Kassar, niin sehän oli ihan fucking insane ja sehän oli ihan niinku mielipuoliäijä, että se oli niinku näitä elämää suurempia tuottajia, niin kuin Joel Silver ja Don Simpson, niin se oli niin kuin sitä samaa kastia. Että sehän oli kuitenkin niin kuin tommonen itsenäinen tuotantoyhtiö, että ei puhuta vaan niinku studiosta, niinku TriStarista tai Warnerista tai Foxista. No joo, ihan totta siis, että se ei ollut niinku, just näin kun sanoit, että niinku se oli, mutta oli se iso firma kuitenkin. Joo, oli tosi iso. Kassari tehnyt niinku, siis sillähän ne breikkasi Kassari. T2, eikö niin? No siis sitä ennen, niin siihen tuli First Blood, se oli niiden ensimmäinen iso breikki. Ja sittenhän tuli Rambo 2 ja sitten tuli paljon Walter Hillin elokuvia tuli Carolcolla. Total Recall. Ja mä muistan, että sä oot puhunut jostain Rambosta 2 tai 3, että se oli kaikkien näköinen kallein leffa, kun se tehtiin. Kyllä. Kumpi se oli niistä? Siis kolmonen. Joo. Minä vuonna se tehtiin? Se tuliko se nyt 87? 87, okei. No minä en tiedä nyt, mutta kun mä kävin katsoa niin viikko sitten tämän Die Hard 2, Die Harder, myöskin Rennyn, täällä samaisessa Kino Reginassa, 70-millisenä. Myöskin 70-millisenä, eli nämä kaksi muodosti niin kuin pienen sarjan tässä, niin siinä mainostettiin, että tämä oli myös kaikkien aikojen kallein elokuva, kun se tehtiin 1990. Die Hard 2. Die Hard 2. Okay. Meni ilmeisesti way over budget, että alkuperäinen budjetti ei olisi ollut, mutta sitten se mihin päädyttiin, niin se oli kaikkien aikojen kallein elokuva, että niin kuin sekin kuvaa sitä, että minkä tason ohjaaja Renny oli jo silloin. Ja myöskin kuvaa siitä, minkä tason tuottaja Mario Kassar oli ja Andrei Vainain, että niin kun, ne on tuottanut justiin First Bloodista lähtien ja siis niin justiin tää Rambo 3 ja näin, että niin kun, Die Hard 2 se on taas 20th Century Foxin filmi, mutta kuitenkin. Mun pointti on se, että niin kun, alkuperäinen pointti siis se, että siis tää on upeasti tehty elokuva. Tässä on production design niin kun, aivan top notch, niin kun, ekasta kuvasta lähtien. Mä en voisi ikinä edes kuvitella, että nykyään tehtäisiin tämmöistä elokuvaa. Siis se olisi tehty CGI. Joo, siis kun niinku vittu kaikki on tehty oikeasti, sanoin. Vuorikiipeilykuvaukset on aivan mielettömän näköisiä heti siitä
alkutekstiosiosta lähtien, mikä on semmoista jaw-dropping, amazing. Ja sit niinku, kun ne 2 lentokonetta menee siellä, niin ei vittu, että kun siinä on oikeesti paljon kuvia, jossa oikeesti ne kumpikin kone on siellä samassa koneessa. Tässä paperissa, mitä me kehuttiin, että on mahtava juttu, kun täällä Kino Reginassa, meidän tarvii ehkä puhua laajemmin niin kuin Kavista ja Kino Reginasta, niin ne aina tekee tämmöisen lapun. Tässä lukee, että Simon Cranein trikeittä suorittama siirtyminen vaijerin varassa lentokoneesta toiseen 4,5 kilometrin korkeudessa kustaisi $1 miljoona ja jäi Guinnessin ennätysten kirjaan kalleimpana ilmassa tehtynä stuntti. Okei, mikä on kalleimpi maassa tehty stuntti? Mutta tää on niinku se tuotannon taso. Ja siis niinku, tää on se pointti, että minkälaisista elokuvista me rakastetaan. Että kun nykyään kaikki tehdään vittu CGI. Totta kai sä pystyt tekemään niinku, vittu mitä tahansa, universumit räjähtää, mutta kun vittu mikään ei tunnu miltään, kun sä näet, että sitä ei ole oikeesti tehty. Just näin. Niin tässä kun sä oikeesti näet, että ei vittu, noin hullut on oikeesti kuvannut tuo, niin 2 lentokonetta näkyy samaan aikaan ja niin villeä juttuja tapahtuu ja kaikki on kuvattu oikeesti. Juuri tämä, että se tuntuu joltain. Tää tuntuu huimaavalta. Siis mä tiedän se, kun kamera pannaa sillä lailla, että tai liikkuu sillä lailla, että näkyy Stallone, ja sitten se pannaa sillä lailla, että se paljastaa sen, että Stallone on siinä kiipeämässä. Siellä on vittu kilometri alaspäin pudotusta. Just niin, näin. Siis herranjestas, mä veikkaan, että nykyään ei saisi tehdä semmoista. Joku vakuutusyhtiö tuli sitä, hei, kuvitteellisesti, että te pistätte niinku päätähden tänne niinku roikkuun. Niinpä. Se on toinen, mistä me puhuttiin, joku herra vähän huomauttikin siinä meidän edessä olevalla rivillä, kun meillä oli kommentointia, mutta siis siinä heti alkutekstiosiossa on 2 ihan käsittämätöntä kamera-ajoa, joissa toisessa on Stallone killumassa siellä niin kuin kilometrin rotko alapuolella ja toisessa on Ruker ja sitten itse asiassa mun mielestä myös Stallone näkyy sen saman niin kuin hyvin pitkän kamera-ajon lopussa. Niin kuin näkee, että tätä ei ole tehty green screenillä. Tässä on oikeasti nämä näyttelijät, ne on tuo ihan vitun korkealla. Siellä hirveitä epic sweeping helikopteri tai millä nyt onkaan. Mä oletan, että helikopterilla kuvattu kamera-ajoja. Hei, get out of here. Niin, siis, jos tämmöistä elokuvan tekoa ei mun mielestä ei enää ole. Ei vaan yksinkertaisesti ole. Ja niin kuin ison mittakaavan elokuvan tekoa. Tätä mä tarkoitan just, että se on niin kuin se peak point, mitä niin kuin nähtiin sitten. Että niin kuin, okei, no kyllähän nyt tietysti on 2000-luvulla tehty helvetin hyviä leffoja. Mutta Nolani on jatkanut sitä niin sort of, kyllä, joo. Mutta niin kuin hyvin harva. Mutta jos tulee vähän maan päälle takaisin näistä niin kuin Grand Visions näin, siis kaikkihan on varmaan sitä mieltä, että on visuaalista aivan upea elokuva kyllä, mutta niin kuin, näyttelijät, niin kuin, ensinnäkin nämä Stallone ja Janine Turner. Janine, missä sinä olet? Mihin sinä hävisit? Janine, tule takaisin. Kyllä. Ihana nainen kyllä. Niillä oli tosi hyvä kemia mun mielestä. Niin on. Ne oli niin kuin pariskunta. Sä uskoit se helposti niin kuin siitä alusta lähtien. Helposti. Joo. Ja siis ehkä, kyllähän mä oon nähnyt tämän aika helvetin monta kertaa, mutta mä oon aina vähän niinku pitänyt sitä niinku kummallisena se, kun se Michael Rooker syyttää sitä siitä, että se tipahti. Tavallaan niinku vähän niinku shitty move, koska niinku ei ne voi tietää sitä. Niinku. Siis se Stallone teki oman movinsa siinä, koska hän vilpittömästi yritti auttaa, mutta ei mikään ei tiedä, siis ei voida tietää sitä, olisiko se pudonnut. Siis todennäköisesti olisi pudonnut. Mutta niinku siis, tästä se oli se jännite, mikä tarvittiin siihen filmiin, näiden 2 hyvis-protagonistin väliin. Tästä päästään myös niinku Michael Rookerin. Helvetin hyvä setti. Helvetin hyvä rooli, kyllä. Heidänkin kemia on niinku, siis vähän semmoinen vihamiehet, mutta kuitenkin heti niinku pitää sen puolin ja heti kun nämä mulkut tulee sille paikalle. Ja sitten niin että se ei ole liian helppo tää tämmönen veljellinen ystävyys sitten heidän välillä. Heidän tarvii ansaita sen läpi, että alkaa niin hyvin syvästä katkeruudesta ja vihanpidosta, mitä se Rooker tuntee sitä kohtaa. Ja sitten pitää niin näiden hullujen tapahtumien kautta, jossa kaikkien henki on vaarassa ja jossa sitten myöskin heidän ystäviä kuolee, niin kuin tää Frank, tää symppis vanha äijä, niin sen kautta heidän tarvii ansaita se, että he sitten lopussa on taas hyviä ystäviä Michael Rooker ja Stallone. Ja siitä päästäänkin sitten mun mielestä aivan mainioon sarjakuvamaisen pahiskaartiin, että missä on tosiaan John Lithgow. Siis mä sanoin sitä,
Sä oot nähnyt varmasti Ricochet-elokuvan. Joo, siis kannattaa katsoa Ricochet harhaluoti. Ja mä sanon, että kyllä niin jos John Lithgowin näistä pahisroolista puhutaan, niin se on Ricochet harhaluoti ja sitten Cliffhanger. Sitten itse asiassa muuten, mä en tiedä, onko sä katsonut Dexteria sitä sarjaa, mutta niin kuin, siinä se on 4. seasoni, missä on John Lithgow. Lauta, se on siinä kova jätkä kyllä. Mutta siis ihan niin kuin top notch pahisrooli on tuossa John Lithgowilla kyllä ja kaikki muutkin on aika hauskoja. Ja mahtavia one-linereita, niin. Toi on semmoinen, mikä on jäänyt tosi elävästi mieleen, kun ne on siinä helikopterilla ja se kysyy niin. Do you know what true love is, Crystal? Sacrifice! Ja sit ampuu joku 3 kertaa sit selästä ja sit vielä se niinku se kylmä tapa, millä se vetää sen raadon siitä, ihan niin kuin se siitä helikopterin siihen luvihankeen. Tämä on täydellinen psykopaatti. Sillä ei ole niin kuin mitään tunnesiteitä yhtään kehenkään. Mutta siinä porukassa on myös muita psykopaatteja. Siinä on tää Craig Fairbass, tää jalkapallon pelaaja. Joo, se oli jännä tämmönen pieni niin kuin rasistinen sivujuonne, että sitä ei niin kuin sanota mistä maasta se on kotoisin, mutta mä luulen, että se idea on, että se on Australiasta. No siis silloin se vahva aksentti, mutta joo, että hän on niinku tämmönen rasistinen ex-jalkapallon pelaaja, joka vittuilee sille mustalle jätkälle. Siinähän on siis niinku hauska pieni sivujonne. Siis tää Craig Fairbass on mun ymmärtäisi ihan oikeasti kuuluisa jalkapallon pelaaja, mikä teki niinku breakkas, yritti tehdä breikkiä niinku Hollywoodissa. Se on paljon leffoissa kyllä. Mutta se on niinku, no älä nyt multa kysytä missä liigassa sä pelaat, missä joukkueessa sä pelaat. Mutta Craig Fairbass on nimenomaan tunnettu siitä, se on britti football-äijä ja tällä. Ja tässä on hauska nootti siitä, että niinku, silloin kun tää tuli UK:ssa elokuvateattereihin, niin ne joutui leikkaamaan kaikki pois. Ne kohtaukset, missä tämä Craig Fairbass, mikä oli heidän jalkapallon hero, niin se, että se niinku, tiiäksä, käyttää sitä jalkapallotermistöä tässä väkivallan teossa. Ne kaikki jouduttiin leikkaamaan pois sieltä. Ei, ottakaa nämä pois. Tämä ei ole hauskaa. Ettei niinku killit imitoi sitä, niinku, että heidän sankarinsa potkii. Niin. Miten muuten se ikäraja, kun jossain luki K16, mutta sä sanoit, että lukiko täällä jossain K18? Siinä kavan lapussa siinä, mutta niinku, tossa lukee joo. Maahantuoja Finkino Oy, valtion elokuvatarkastamo K18. Se voi olla, mulla nyt ei ole kädessä tässä niinku marraskuu 2013. Mä luulen, että se saattaa olla näitä, että se on ensin saanut 18 ikärajaa ja sitten se on valitettu ja se on alennettu. Koska siis tää on ollut aina Suomessa leikkaamaton versio kyllä. Mutta kyllähän tämä väkivaltainen elokuva on. Erittäin. Niin kuin siellä alhaalla luolassa, kun jos Stallone tappaa tämän mustan pahiksen, niin kun sehän on muuten taas niin kuin throwback niin kuin Die Hard 2, jossa oli se jääpuikko silmää, eikö niin? Mutta tässä on niin kuin vielä brutaalimpi, lävistää sen koko äijän sinne kattoon ja hirveä ääniefekti ja mahtavaa tummanpunaista blödjyä tulee. Vähän harmittaa. Mun mielestä se olisi kaivannut jonkun hyvän one-liner just, että did you get my point now? Tai jotain semmoista. Jonkun lävistysjutu, joo. Ja sit just niin kun mahtavat ääniefektit ja niin kuin sä huomautit siinä, niin se verenlento äänitehoste, niin sillä on esimerkki siitä, että jos sä voit tehdä sen myös äänillä, että eikö Scarfaceissakin ollut se juttu, että De Palma selitti, että kaikki on, että oh my god, se on niin rankka kohtaus, niin kattokaapa se kohtaus, niin vittu mä en näytä siinä mitään, että se on kaikki tehty niin kuin suggestiolla ja äänillä ja tällainen. Niin tässä sama juttu, että sä et näe sitä verenlentoa, mutta se on niin kuin graafinen se ääniefekti, että sä oot oikein sellainen, nyt lentää vittu puhutaan verta. Siis siitä yhdestä kohtaa, mitä yhtä hahmoa ammutaan pumppuhaulikolla mahaan. Joo, Michael Rookeri ampuu sitä. Se lentää just sieltä. Tätä jalkapalloa. Joo. Niin, tää on erinomainen. Paitsi että musiikit on hyvät, tässä on äänisuunnittelu niin ihan viton hieno. Niin siis, mä oon aina tykännyt tästä. Että ja nyt varsinkin kun näki tän niin tällä niin isossa teatterissa pitkästä aikaa taas, niin siis nää niin äänen toisto, siis ne kaikki kun niin helikopteri oikein rytisee, kun ne tulee niin kaitti, sieltä niin takaa syöksyy se helikopteri. Erittäin hyvin käytetty monikanavaa ja siis matalia ääniä ja siis niin ääniefektejä. Joo. Ja niin kuin, että esimerkkinä just siinä alkutekstiosiossa kun oli niitä isoja kohtauksia, missä se helikopteri menee ja tää sinfoninen musiikki pauhaa, niin miten ne niin kuin lomittuu toisiinsa, se liikkuva helikopterin ääni, joka niin kuin liikkuu siellä elokuvasalissa ja sitten se sinfoniamusiikki, niin erittäin hienosti tehty. On siis ihan vitu hyvä. Ja siis, okei.
Mut sanopas sä nyt tästä kuvasta, kun me mietittiin tätä etukäteen. Eli tosiaan siis minähän olen katsonut sen 4K, siis tää Sonyn Revised 4K eli Dolby Vision. Se on ihan vitun siis se näyttää ihan hyvältä, mutta niin kun, nyt siis tää 70 millinen, joka siis on saatu aikaan sillä tavalla, että 35 miljoonaa on suurennettu tähän niin kuin isompaan filmiformaattiin, puolet isompaan filmiformaattiin. Ja tällä nyt kun isolta kankalta sen näkee, kyllä se on breathtaking. Siis se näyttää, siis tää on niinku 70 millinen on 4K elokuvateattereiden 4K niinku siis että, ja siis niinku näin niinku laskennallisesti, niin sehän on joku 16K niinku, jos sitä voisi laskea sellainen niinku resoluutiona, niinku, jotenkin sillä lailla että niinku ihan kauhean. Mä en tiedä nyt, siis no näitä on helvetin vaikea verrata, että eikö pitäisi nähdä 35 millinen cliffhanger, että niinku, kuinka paljon paremmalta se näytti, mutta täytyy sanoa tästä printistä, että niinku, siis ihan printti, siis tosi virheytön, tosi minttiprintti oli. Ja me kysyttiin sitä minttiprintti ja päästiin tuonne kuvaan tuonne konehuoneeseenkin vielä pientä pätkää. Ja se mikä meitä kumpaakin Aaton kanssa ihmetytti se, että se oli kummallisen näköinen tekstitys ja mä veikkasin, että tää on varmaan jotenkin niinku, tietokoneella heijastettu tää teksti. Mutta sanoi se äijä, että ei kun se on siinä printissä, että heillä on kyllä tekniikka, millä voidaan niinku heijastaa tekstiä, mutta ei tässä semmoista tarvita, että tää on niinku ihan tulee sieltä suoraan Kelalta. Et se vaan sattuu olemaan vähän erikoisempi niinku se fontti, että se oli niinku selkeästi ohuempi kuin yleensä on niinku toi tekstitys. Siitä tuli vähän semmoinen TV-sarja fiilis tai semmoinen. Näytti vähän sitä DVD-fontilta, mikä voisi olla DVD:llä. Mutta tämä nyt oli pieni asia, ei häirinnyt elokuvan nautintoa. Ja toinen erikoisuus siinä teksteissä, mitä huomattiin, niin siinä on useammassa kohtauksessa on tämmöisiä vuorikiipeily, niin kuin ammattisanasta termejä, slangia, joka ei sano niin kuin amatöörille yhtään mitään. Että mun veikkaus on, että siihen on niin kuin palkattu joku, ehkä tähän nyt on panostettu sen takia, kun tämä on ollut Rennen ohjaama, niin vähän iso leffa, niin vähän enemmän kuin normaalisti, koska ollaan niin pieni markkina. Mä veikkaan, että se on niinku pyöräytetty jonkun vuorikiipeilyekspertin kautta, niinku, että heitä muutamaan kohtaukseen joku niinku kuulostava termi, joka tekee tästä uskottavan. Jolla on ollut joku vuorikiipeilijä slangi sanakirjat. En mä tiedä slangi, mutta siis niinku semmoisia ammattitermejä. Tai sitten se suomentaja on itse katsonut niitä. Mutta ihan kivoja yksityiskohtia. Mutta siis, väkivalta. Tää, niin kuin sanottu, tää oli helvetin väkivaltainen elokuva ja siis aina on ollut helvetin väkivaltainen elokuva, mutta niin se, että niin kuin, se jotenkin kuulostaa vähän niin kummalliselta niin 93, mikä oli sensuurin ehkä kultavuosia Suomessa, niin tää pääsee K16 läpi ja sitten paljon kevyempiä elokuvia, mitä on leikattu helvetisti ja ollut K18, niin ja jopa kielletty, niin ehkä tässä on ollut vähän niin kuin elokuvatarkistus, meillä on vähän tätä Suomi-lisää, että meidän täytyy kunnioittaa tätä äijää, että niin tämä on tehnyt kuitenkin isoa uraa tekemässä Hollywoodissa, että annetaan sille vähän niin kuin hand upia. Mutta niin kuin... Mites muuten tuli mieleen, niin samoihin aikoihin oli True Romance. Kyllä, seuraavan vuonna. 94, True Romance. Ja sehän oli leikattu elokuvateattereissa Suomessa. Kyllä. Viimeinen elokuva, mitä leikattiin, oliko näin? Mä muistelen sitä meidän esitelmää lukiossa. Joo, me tehtiin joskus lukiossa esitä. Mun tietääkseni se oli viimeinen elokuva, mitä leikattiin elokuvateatteri-esitystä varten. Se sai KK ja sitten leikattiin 18 ikäraja. Niin, se sai niinku kokonaiskiellon ensin ja sitten niiden piti leikata, että jos joku tietää, että joku toinen elokuva oli sen jälkeen, niin kertokaa ihmisen kommenteissa, että näin, että niinku korjatkaa tämä. Mutta että siitä eteenpäin niin kun sekä elokuvateattereihin että niin kun videolle niin pääsi paremmin niin kun leikkaamattomana. Kyllä. Se niin kuin siitä alkaa niin kuin löystyä koko ajan. Ja sitten niin kuin, kun tullaan vaikka vuoteen 98, 99, käytännössä ei enää ole edes mitään. Että siellä joku tittelit, mikä on K18. Ja sitten se alkoi niin kuin Ranskasta ja Tanskasta tulee näitä vähän niin kuin tämmöisiä kokeellisia leffoja, missä oli niin kuin hardcore-pornoakin mukana. Esimerkiksi se Lars von Trierin Idiotit, missä on kovaa pornoa. Ja se, mikä se leffa, missä on Rocco Siffredi? Se on joku Romance X. Joo, Romance X. Joo.
Mutta okei, nyt ehkä vähän ajaudutaan. Joo, tuli vaan mieleen niinku tosta, että tääkin oli K-18, Niin. että se on ollut niin. Mutta tiesitkö viimeisiä sitä aikoja. että siis tää on näitä leffoja, jotka on tosi pahasti kärsinyt siis MPAA-leikkauksista siis. Eli USAssa, eli MPAA, paikallinen elokuvatarkastama, ne vaati tähän aivan vitosti leikkauksia. Siis jokaista ampumakohtausta on lyhennetty tai kokonaan poistettu. Those fucking bastards. Those bastards, joo. Esimerkiksi se on pahasti kärsinyt siinä lentokoneessa, kun se ampuu alussa, niin siinä näkyy, että siinä vedet roiskahtaa sen seinälle, mutta siis on seinä täynnä verta, sitä ei näe. Ja sitten täällä Helvettiä pilkku. No, pilkku tulee. Niin, ja sitten se, kun se ampuu sitä pilottia, niin tossahan se näkyy sieltä sivusta. Mutta siinä leikkaamatta se näkyy sieltä niin kuin kuvakulmaan silloin, aivot lentää sen. Ja tiedätkö mistä mä tiedän? Se on YouTubessa on workprintti. Siinä on nämä kaikki leikkaamattomat kohtaukset. Se on ihan vitun paskalla kuva. Mutta niin kuin, se on niin kuin silmiä avaavaa, että kuinka paljon tätä on oikeasti saksittu niin kuin aikana. Ja tää oli niin kuin semmoinen graalin malja, mitä kaikki elokuvafanit etsivät esimerkiksi Desperado, sama tapaus, samoihin aikoihin. Ja Cliffhangeri, niin jos näistä saisi jonkun semmoisen director's cutin niin tehtyä, niin malauta, se olisi malauta, se olisi mahtavaa, se olisi ihan fantastic. Kyllä. Mutta se on, en mä pidättäisi hengitystä sen suhteen kyllä. Mutta, kyllä. No mutta mä sanon nopeeta niin noin omat aatokseni tuosta mahtavasta teatterista tuossa tien toisella puolella, eli täällä Helsingissä tosiaan niin pääkirjasto Oodin rakennuksessa Kino Regina, jota pyörittää KAVI eli kansallinen audiovisuaalinen arkistoinstituutti, mikä olikaan. Ja pyydettiin ja kiltisti he myönsivät, että päästiin tutustumaan sinne konehuoneeseen, mikä oli ihan mahtavaa meille filminörteille. Ja ihan helvetisti käy tuolla Reginassa enemmän kuin on mitenkään mielenterveydelle sopivaa. Ja ne tekee tosiaan jokaisesta leffasta tämmöisen lappusen, missä niin kuin oikeasti nähdään vaivaa, että niin kuin luetaan niitä sen ajan julkaisuja ja arvosteluja siitä leffasta, ja joskus nämä on suomalaisten tekemiä pääosin nämä tekstit, joskus jonkun ulkomaalaisten, ne voi olla sieltä kun ne leffat on julkaistu pääosin 60-luvulta, tai ne voi olla tehty niin kuin ihan just ennen kuin se näytetään tuolla, mutta niin kuin aina aivan mahtava, miten ne näkee vaivaa. Ja nyt oli tosiaan tämmönen niin kuin double feature, eli kaksi Rennyn iso Hollywood-spektaakkeli ja Die Hard 2 ja Cliffhanger kumpikin tässä, niin kuin Lauri Lehtinen hienosti sanoi, niin 1900-luvun kuningasformaatissa, eli 70-milliseltä filmiltä. Ja kävin kummatkin kattoo ja onneksi sai Ville mukaan tähän Cliffhangeriin. Ja oli hieno kokemus. Tosi hauska lähteä se, niin kuin, yleensäkin käydä täällä, mutta niin, oli hauska, että oli tämmöinen niin spesiaalitapahtuma siinä vielä sitten näin. Eli nythän on Tapanin päivä, kun tätä nauhoitetaan ja näin. Ehkä mennään kohta seuraavan baariin, mutta ennen kuin me lähdetään seuraavan baariin, niin heitetään vielä pakettiin tällainen niin cliffhangeri, että niin loppukaneetti ja arvosananen. Joo, no loppukaneetti, niin kuin mä sanoin, niin mun on mahdotonta niin kuin enää objektiivisesti mitään sanoa tästä elokuvasta, koska niin kuin Renny on niin lähellä sydäntä ja ehkä niin kuin tähän ja Long Kiss Goodnightiin niin kuin kulminoituu paljon sitä rakkautta ja niin kuin nähnyt tämän niin monta kertaa nuorena ja niin kuin sit nyt kun sen katsoo, niin kuin sulla tulee mieleen ne sellaiset nostalgiset muistot sieltä nuoruudesta, niin kuin, että kuinka sä rakastat tätä ja näin, mutta niin kuin, eihän tää nyt mikään syvällinen mestariteos on, että tää on niin kuin viihde-elokuva, mutta sellaisena se on jotenkin aika täydellinen, että tosiaan tää niin kuin iso kangas ja iso pensseli, millä suritaan, että niin kuin visuaalisesti huikea ja sitten noi musiikit, oliko se nyt Trevor Jones, niin Trevor Jones, joo, aivan huikeet, että ja siis niinku yksi maailman parhaita mjäämjättelymusiikkeja. Niinku täytyy pidätellä itseäsi tuolla teatterista ettei ala niinku täysiä mjäämjättelemään. Meille muutenkin jo hyssiteltiin siellä. Mutta 4,5 tähteä. Se on mun arvo. Okei.
No, ehkä nyt ennen kuin mä annan loppukaneetin vielä, niin ehkä jotain muutamia huonoja asioita, mitä tässä pitää mainita. Niin, okei. Tätähän on kritisoitu siitä, että niin epärealistisesti vuorikiipeilykohtaisesti. No fucking shit. Tää on toimintaelokuva. Niin, tää on vittu toimintaviihde-elokuva. Tää ei ole mikään vitun kunnianosoitus vuorikiipeilyn neukkurealismille. For fuck's sakes. Tuohon täytyy sanoa, että se tarinan kuljetus, varsinkin siinä niin kuin, sanotaan kohti niin kuin toisen näytöksen loppua, se on ehkä vähän semmoista niin kuin, tiedätkö, katkonaista. Siis on vähän too convenient. Miten siis siinä oli tosi paljon convenient semmosia, mulla nyt ei tule esimerkkejä, mutta semmosia niin outoja ratkaisuja. Niin kuin kaikki on yhtäkkiä siinä paikassa. Tekee noin ja miksi nämä hyvikset tekee näin. Ja niin kuin hei, okei. Mä sanon yhden jutun, mikä tuli mieleen. Niillä on se monitori siinä alussa. Se näyttää just se kaljupää näyttää sitä hyviksille, eli Stallonelle ja Rukerille. Siinä näkyy ne kaikki 3 salkkua, eli se on aika niinku white se on tosi kuva. Se on se pieni monitori ja ne kaikki 3 näkyy siinä samalla ja ne on kaukana toisista. Tunnistatteko nämä paikat? Sitten ne pushaa niitä. Okei, me tunnistetaan nämä paikat. Okei, sitten on se eka salkku. Niin sitten ne menee sinne toiselle salkulle, Stallone ja Channing Turner. Niin ainoa, niillä ei ole sitä monitoria. Niin. Ainoa what they got to go for on se, että Stallone on kerran 5 sekuntia nähnyt sen yhden kuvan, missä ne kaikki 3 salkkua näki siinä tommosessa kuvassa. Niin eihän ne nyt jumalauta ikinä löytä. Tässä ei ikinä edes adressata tässä elokuvassa sitä, että kukaan ei kysytä, hei miten se voi tietää tämän asian? No se on kerran nähnyt sen niin tutkakuva ja se on tosi suurpiirteinen kuva siinä. 50 kilsan alue. Ja niin vielä toisekseen se, että niin tämä tapahtuu about niin kuin, sanotaan 24 tunnin sisään. Niin mä veikkaan, että niin kuin, jos sä oikein enemmän vuorikiipeilijöitä kysyt, se on lähes mahdoton ajatus, että sä niinku kulkisit edes niinku siihen ensimmäiselle salkulle sen ensimmäisen vuorokauden aikana. Niinku. Mutta siis tuntuu, että tässä niinku kaikki on aina yhtä aikaa samassa paikassa. Ja tuolla se menee, ammutaan ihan vitusti. Ja plus vielä sekin niinku, okei. Miksi ne oli varautunut siihen, että niillä on ihan vitusti pommeja mukana? Niinku, siis niillä on vittu... Niin kaiken piti mennä ihan smoothisti vaan siellä lentokoneella. Miten ne voi olla varautunut kauheeseen actioniin siellä vuorissa? Ne räjäyttää niinku vuoren huipun paskas. Niinku, siis mä veikkaisin, että niinku, US Army Special Corpsille, niillä kestää varmaan viikko, että ne miettii, että miten meidän kannattaa niinku, pistää nämä räjähteet sillä lailla, että me saadaan oikeasti tää sortua, niinku, jos me halutaan sortaa tämän. Ne pistää sen yhden pommin, kaikki räjähtää, niinku, kyllä. Kyllä. Siis se on waste of explosives. Niin ei se tekisi mitään niin noin laajalla alueella. Niin että okei, luolan suu, sä pistät pommin siihen. Hei, varokaa siellä on pommi. Niin so what? Me ollaan luolassa tällä alla. Että niin okei, täällä on varmasti niin kymmeniä erilaisia niin houleja täältä ulos. Niin mutta joo. Mutta nämä on näitä movie magic hommia. Ja sit, okei, se vielä yksi kritiikki, mistä mä en kauheasti tykkää. Mä en niinku tajua, että niinku, miksi se on niinku valittu siihen loppuun se niinku punchline, se kun se potkaisee Eric Quaylin sinne helikopteriin. And always remember to keep your arms and legs inside the vehicle. Inside the vehicle. At all times. Ja potka niinku. Joo, se on ihan liian pitkä. Se on ihan liian pitkä. That's not catchy. Niinku. Et sä sanot tuolla, kun sä tapat jonkun. Et sä sanot tommoista niinku pitkää rimpsua. Ei sit tuu tajuaan sitä. Niinku. Joo. Miten vaan sanot fuck you and die? Joo, se olisi ollut paljon parempi. Niin, mutta niinku, eipä siinä mitään. Siis, mun loppukaneetti on niinku, siis rämäpäinen, mutta siis äärimmäisen viihdyttävä 90-luvun action-elokuva. Mun mielestä niinku quintessential action-elokuva 90-luvulta. Jos yhtään niinku, tiedätkö, katselee action-elokuvia 90-luvulta. Ja seikkailuelokuva. Seikkailu, action adventure. Täysin luonnossa tapahtuva ja täysin niinku luonnossa kuvattu. Tosi niinku virkistävää. Ei ole tehty studiossa, ei ole tehty sisätiloissa. Onkohan tässä vittu joku 2 kohtausta koko leffassa, mikä on sisätiloissa. Kaikki on tuolla ulkona luonnossa, iso spektaakkelia. On siinä muut. Okei. Nyt mä sanon. Mulla tuli mieleen vielä yksi huono asia, mistä mä tykkään tässä. Se kohtaus, missä toi tappaa, se on siellä jään alla. Okei. Se näyttää paskalta. Tää ei selvästi ole se kuvattu. Se näyttää oudolta. Mä oon aina miettinyt, että onko se niinku tavallinen joku pistooli, millä Stallone ampuu, vai onko se joku flare gun, niinku joku hätäraketti. Mä viittasin siihen, että siis se on kuvattu selvästi studiossa.
Se ei, ole niinku, se ei niinku matchaa periaatteessa niihin. Joo, se on muuten totta. Joo. Mutta myös se, just mistä mä puhuin niistä MPA-leikkauksista, niin siinä kohtauksessa, tiedätkö mitä sen tapahtuu? Se näkyy siinä workprintissä kanssa. Stallone ampuu vaan kerran sillä, tiedätkö, vuoripyssyllä. Se osuu sitä niinku rintaan sitä äijää, se on tällä. Ja sen jälkeen se niinku on ottamassa kivääriä, yrittää ampua Stallone. Sitten Michael Rooker tulee ladauttaa sitä 3 kertaa haulikolla. Tossa se on leikattu niitä, Stallone ampuu 3 kertaa sillä vuoripyssyllä, mikä on varmaan mahdotonta, koska niinku, eikö se ole just se idea, että sä, niinku, tiedätkö, sä ammut... Mikä on vuoripyssy? No siis mikä pyssy sillä oli? No siis semmonen, mikä menee, semmonen joku köysipyssy. Ei se semmonen, kyllä se joku niinku tuliase on, mikä sillä on. Okei, I don't know. Nyt tuli taas joku typerä kommentti, mutta niinku, joo. Mutta pointti on se, siis se on siinä workprintissä niin, että Michael, ja siis tossahan sä näet sen. Michael Rooker on siellä kuusien takana, sillä on haulikko kädessä, se savuaa. Okei. Mä en tiedä miksi se on muutettu. Että onko joku Stallone vaatinut sitä, mä haluan olla se sankari. Se voi olla, ihan se voi olla. Niin ja se piti sanoa muuten yksi huomio tästä, että tämä on niin kuin isosti Renny Harlinin ja Sylvester Stallone elokuva. Ja se oli muuten kans yksi, mikä niin kuin jotenkin lämmitti mieltä silloin aikanaan, koska niin kuin Stallone oli yksi planeetan isoimpia elokuvatähtiä pitkältä ajalta, niin kuin 70-, 80-, 90-lukuja, niin kuin eeppiset sarjat, Rockit ja Rambot, nehän niin kuin bondas, nehän niin kuin ystävystyi ihan niin kuin tosissaan. Stallonesta tuli niin kuin hirveä Renny-fani ja just niitä making-offeja, niin niissä oli niin kuin mahtavaa settiä. Niin kuin Renny sen lisäksi, että se ohjasi, niin se on toinen päätuottajista tässä ja Stallone on toinen käsikirjoittajista, mikä ei ole harvinaista. Hän on niin kuin paljon käsikirjoittanut omia leffojaan. Että ekasta Rockista ja Oscarista lähtien niin lahjakas käsikirjoittaja. Niin mulle tuli mieleen vielä tuosta jään alta jutusta niin yksi tämmönen pop quiz kysymys, että mikä on semmoinen leffa, mikä on tehty niinku vuoden 2 sisään tästä. Toinen Stallone-leffa, jossa Stallone meinasi kuolla kuvauksissa, missä hän myöskin oli niin kuin, kyllä, tämmöisessä nesteessä. Se oli siellä liquid. Se jäi jumiin siihen niin kuin, ja kaikki oli paniikissa siellä ja ne ei meinannut saada sitä ulos sieltä ja se meinasi niin kuin hukkua siellä. Joo. Mutta joo, siis joo. Se oli vaan niinku se mun pieni huomio tähän negatiivisesta totta kai kauneusvirheitä löytyy ehdottomasti. Mä jatkan vielä tätä eli viihdyttävä popcorni-elokuva kyllä. On aina tykännyt tästä ja mielestäni tämä on Renny Harlinin parhaita ja Stallone ei paras, mutta parhaimmistoa kyllä kevyesti. Ja kyllä mä sanoin, että mä oon perinteisesti antanut tälle 4 tähteä. Varmaan siellä hikiset leffanörtit jaksossa annoin 4 tähteä, mutta kyllä nyt täytyy sanoa, että kyllä tää 70 millinen, se nostatti vielä niin tunnelmakatoja. On aina hauska nähdä, tiedätkö, niin elokuvateatterissa leffoja. Se on uniikki kokemus. Menkää hyvät ihmiset aina elokuvateattereihin, koska niin kuin, se on niinku erilaista kuin se, että niinku, tiedätkö, se nostaa mun mielestä elokuvan arvoa. Siis se, että versus se, että sä katsot sitä niinku yksin himassa. Ja se on aina niin kuin unique kokemus, jokainen on erilainen. Se tulee siitä kokemus. Yhteisestä. Tämä aikaisempi Die Hard 2 oli loppuun myyty. Tämä Cliffhangeri ei ollut loppuun myyty, mutta lähes siellä oli niin kuin varmaan joku 20 tyhjää paikkaa, niin kuin jos monisatapaikkaisessa salissa. Eli niin kuin mahtavaa nähdä, kun paljon jengiä tulee katsoa. Siellä on hieno fiilis ja todellakin hyvin erilainen kokemus, kun katsoo himassa. Hei Aatto, mä oon juonut kummakin kaljat, niin tehdään tästä kaljan mittainen arvostelu, joten juoppa se huikalla tuosta niin lärviin. Stappa vittu, en juo senkin hullu. Sä voit auttaa mua. Mutta loppukaneettia jatkan vielä tästä, eli arvosanan vielä, niin kyllä mä annan tän 4,5 tähteä kyllä. Se on hieno elokuva ja hieno kokemus kyllä. Puoli tähteä ekstraa nyt 70 mm formaatilla. Näin se on. Hei, tästä oli pitkä video. Kiitos, että jaksoit katsoa tänne loppuun asti. Ja jos sulla on jotain kommentoitavaa, niin tiedät mitä tehdä, eli tonne alas ja paina tykkäjä. Se on moro. Thumbs up.